Katseltaisiin vaikka ne maailman 7 ihmettä, muisteltaisiin myös lapsia ja lastenlapsia. 7 rastia onneen. Kesäillan vartaat. Hei, kuule! Katso sitä T-kaupan ohjeesta! Joo, joo, kulta. Heinäkuussa on T-kaupoissa hyvän ruuan kesäkisa. Voittoina 2 venettä joka viikko. Hyvän ruuan puolesta T-kauppa. Uusi rohkea regi. Nyt pannaan lumimiesten kesähinnat paikalle. Tuskin riittää kaikille näillä hinnoilla. Tilavassa pakastimessa on ulkopuolinen lämpömittari. Ja yhdistelmäkaappi on varustettu tuplakompressorilla. Hai omasi, jos ehdit. Korillin ja Helkavaa. Teknisen liikkeessä. Eskimo on kätevä kotona. Avaruusajan musiikkikeskus. Sanio Laasen. Kauko-ohjaus. Pikavalinnat. Poveria. Sarjanostajalle CD-soitin uskomattomaan hintaan. 6,95. Turvallista laatua. Tekniset liikkeissä. Uusi T-terävät on ilmestynyt. Poimi tarjoukset talteen T-marketeista ja Sestoista. Superkupongilla huomenna Jakki Railakas jogurtit vain 1,25. T-marketeista ja Sestoista saat myös merkkituotteet edulliseen markkinahintaan.